No, siellä niiden se isä oli syönyt ihan kaikki jäätelet siellä ja sillä maahan tullut kipu. Mikä siinä oli niin mukavaa ja kiinnostavaa? Että minkälaisia pyöriä tässä on ja sellaisia. Sen kirjan nimi on Blue Boyn ja Ponin kirja. Ja sitten siinä on tosi hauskaa se, että se Blue Boy ei ikinä sano sitä R:ää, koska se luulee sitä sellaiseksi kirosanaksi. Oho! Niillä oli mennyt kamilkaan, niin ne lähti etsiä sitä, niin se vaihtoi koko ajan väriä. Ja sitten kun ne oli valkoisessa maailmassa, niin se muuttui valkoiseksi. Ja sitten kun vihreässä, niin se muuttui vihreäksi. Harjoitellaan kovasti käyttämään kaikkia erilaisia tieto- ja viestintäteknologisia laitteita ja niihin tietenkin erilaisia sovelluksia rikastamaan sitä kaikkea kirjallisuuden käsittelyä. Vaikka tämmöinen green screenissä oleminen, tää on aika kivaa tälleen kirjan sivulta heilutella, että miten täällä nyt, miten sulla menee sillä kirjassa? Ihan hyvin, kiitos. Me googletettiin, mikä on maailman vaarallisin tino. Puhelimesta olen kuunnellut äänikirjoja. Ja sitten mitä vain keksitkin, joka auttaa siihen, että se tulee se kiinnostus ja lumo sille lapselle siitä, että hei joo, digitaalisuuskin ja perinteiset kirjat, niin ne on kumpikin tosi cool juttu. Ja sitä, että me hoksattaisiin rikastaa sitä oppimisympäristöä ja löytää siitä semmoinen kiva paikka, missä pääsisi lapset ja aikuisetkin, niin siihen kirjojen ja tarinoiden maailmaan. Ja siinä voisit käyttää niitä erilaisia perinteisiä kirjoja tai sitten näitä digitaalisia laitteita sitten siinä tukena. Onko teillä kotona joku kiva paikka, missä sinä tykkäät lukea kirjoja? Sohvalla tai sitten yläkerrassa. Ja oikeastaan perheitä me ollaan otettu mukaan silleen, että nyt kun me ollaan jouduttu paljon tekemään juttuja ulkona, kun ei ole saanut sisälle kutsua ketään, niin tehty vähän semmoisia QR-koodiratoja, jossa onkin ollut kirjoja vinkkauksena myöskin siitä, että minkälaisia voi perheet lukea kotona yhdessä johonkin teemaan liittyen. Joo. Vaikka isänpäivänä, niin siellä oli vähän semmoisia kirjoja, mitä iskän kanssa voisi tehdä yhdessä. Lukeeko isosisko sulle kirjoja kotona? Joskus. Joo. Kukas muu lukee? Äiti, mutta isi ei monesti lue. Joo. Paitsi sitten iltasaduksi. Joo. Hyvä. Meillä on vuorotelle eka yö vaikka äiti ja sitten isi ja Niiko. Äiti lukee mulle kirjoja ja isi. Joo. No, meillähän on yhteistyötä tuonne kirjaston suuntaan ja joo, sitten esi- ja alkuopetuksen kanssa ja päiväkojen kanssa ja ristiin tehdään semmoista kirjavinkkausta. Ja joo, saadaan niitä ideoita jakoon ja niitä käyttötapoja jakoon kanssa. Semmoista työkalupakkia. Tiesittekö te Veikka ja Enni, mistä kirjasta Maisa puhuu äsken? Maisahan voisi vaikka tuoda näytille sen, jos se on sinun oma kirja, niin meille joskus tänne. Joo. Joo. Me voidaan tutustua sitten siihen. Se on tosi tärkeä.